Se olisi hyvää huomenta taas. Otetaan perinteiset alkuspiikit taas tästä matkalta. Tänään mennään Riistavedelle, Suurelle Kangaslammelle. Se onkin nyt tälle vuodelle ensimmäinen reissu, kun sinne mennään. Viime vuonna siellä tuli käytyä 4 vai 5 kertaa ja kiintiöt sieltä taisi tulla melkein. Tuliko peräti joka reissulla? En ihan varmaksi se sanoo, mutta kuitenkin. Tänään tulee kaveriksi Tommi, Topa ajelee Jyväskylästä tänne, sillä on vähän pidempi matka. Mutta ei mitään, ajetaan Riistavedelle ja vehkeet vetoon. Sielläkö tulee heti joku kohti? Laita valopilkiä morrin taas tuohon alkuun. Huomenta. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Siinä on Tommi. Ensimmäistä kertaa Riistavedellä. Jännittävät fiilikset. Kyllä me tänään kalaa saa. Toivon. Ollaan sulle tuliaisia. Tuliaisia? Mä oon pieni tuliainen. Herranen aika. Oho. Noin. Oi. Käykähän muuten. Pääset tarravihkoon liimaan. Voi kiitos paljon. Käykähän ottamassa seurantaa. Hallabiksi. Laitetaan linkit vielä tuohon alas sitten. Kiitos paljon. Tämä lämmittää mieltä aina. Siinä se on. Ei valovilkkiä yrittää. Ei! Tää valovilkkiä se härkkii. Toki. Ei pääs irti. Äkkiä takas. Perhana. Katsotaan tuohon toinen tahnukka. Hetkonen. Täällä on kalaakin. Tutko live? Ja ota se mun koukku samalla. Täällä on merhanaa kalaa ollut kiinni. No siitä! Ai! Ai, nyt on mulla outossa kala. Kilahti. Voi perse, se on ostettava kohta, tää on uusi lupa. Oi ja siitä. Kato vielä tämmösen karahkonkin. Kato mikä puukepu, ilmanko vähän paino. No joo. Sieltä se tuli. Ja kiintiö täys. Ai! Oi, nyt äkkiä vehkeet veteen. Oi, äkkiä. Tää pyöri. Täältä tullaan. Nyt on. Onko kiinni? On. Tuuko koukka? Mulla on avaintakin. Nujua. Juu. No siitä! Yes! Sieltä tuli. Aktiivikala. Sieltä se tuli. Otetaan heti pamppuun. Hyvä. Ai! Hyvä Tommi. Yes. Sieltä se tuli. Sama. Kannatti vaihtaa. Sillä se tuli. Ja Kirvonen. Ja tuommoinen pieni morris. Se oli just se oikea valinta mikä. Ei. Nyt onkin. Kiinni on. Mä en tiedä miten tällä koukulla koukutaan. Siitä vaan. Jees! Sieltä! Yes! No niin. Tulihan se. Aktiivikala ja pinkkiin tuli niinku chatti sanoi. Voi veli. Joudut postitushommiin. Kyllä. Ai. Nyt se on kuulkaas kalojen kunniaksi lohikuperkeikka.
Ai. Ai. Se vielä onnistuu ulkomuistista. Nonni, se oli aika upea päivä taas. Kiintiö tuli Ootto-ongilla ensin täyteen, sitten piti ostaa lisälupaa ja sitten sai vielä sillä aktiiviongilla yhden kalan. Että aika onnistunut päivä oli. Vai mitä Tommi? Rimpan päälle. Paljon tapahtumia, paljon näkyviä. Kyllä viihtyy. Ehdottomasti uudestaan tullaan taas tänne Riistavedelle. Juuri niin. Kiitos taas kun katsoitte videon ja seuraavaan videoon.